Tervetuloa Podistudioon. Täällä Arttu Seppälä ja Petra Olli. Morjesta vaan meikäläisenkin puolesta. Hilpeissä tunnelmissa. Synttärisankari. Paljon onnea, Petra. Sulla on tällä viikolla synttäri. Joo, mulla on tällä viikolla. Mä oon ottanut tällaisen oikein niin kuin asennon. Nyt tulee mun lempijakso, koska mä voin tässä kuuntelijoille sanoa, että Arttu ei ole mitenkään innostunut. Mä oon tässä nyt monta viikkoa, että meidän pitää tehdä Q&A-jakso. Ihmiset tykkää niistä, ihmiset haluaa kysellä, me ei vaan voi niin kuin kaikkea päättää itse, että mitä me puhutaan. Niin mä oon nyt ottanut tällaisen Q&A-asennon ja no eikö tää ole tällainen? Vitsi, näetkö kuinka innostunut? Ja sitten kun mä en osaa tätä pädiäkään käyttää, että mä näkisin nämä kysymykset, mutta tosiaan, että me ollaan saatu teiltä tosi paljon suoria ja aika henkilökohtaisiakin kysymyksiä ja osa näistä menee aika syvälle, mutta että ollaan nähty kysymykset etukäteen, että saatu sieltä valikoitua ja mä oon täältä valinnut näitä kaikista parhaimpia, mutta mä heitän tähän väliin ensimmäisen itse kysymyksen, että mitä mieltä sä olet tästä jaksosta? Oot sä innoissasi? No kyllä mä nyt oon. Into on tarttunut. Tämä on paljon hauskempaa, kun näkee, että toinen on fiiliksissä, mutta pieni ennakkoluulo oli itsellä tähän ja mä oon ehkä yrittänyt puhua, että Joskus sitten, mutta kyllä nyt tää on vähän niin kuin synttärilahja. Kiitos. Mä veikkaan, että sä oot oikeassa. Tästä voi tulla huikea. Mä arvostan tätä. Ja siis niin kuin sanoin, että näitä on siis ihan laidasta laitaan. Että, sama täällä. Joo, voin sanoa. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että meiltä on kysytty. Nämä on siis sitten, niin kuin, että on sulle tai mulle tai yhteisesti meille, että onko ollut jotain outoja rituaaleita, miten valmistaudutte kisaan kautta otteluun? Onko sulla ollut jotain erikoisia rituaaleja? Ei sen. Syvä hiljaisuus. No en mä tiedä. Itse asiassa joo, on. Meillä oli ainakin, että ei mitään petipuuhia. No niin, hyvin tää lähti liikkeelle. Ei mitään petipuuhia. Viikkoa ennen ottelua. Se oli päivää ennen. Aha, 24 tuntia ennen ottelua. Mulla on ollut tosi tarkka, että missä järjestyksessä mun kengät on vaikka huoneessa. Ja ai sä oot sellainen? Joo, siis mä ihan mun yksi kisa tai treenikaveri, no tänä päivänä kaveri, niin se sanoisi, että sä oot ihan niin kuin hullu ja crazy ja laittanut kenkiä, niin kuin, että ne pitää olla oikeassa järjestä. Kaikki asiat pitää olla oikeassa järjestä, mutta tehdä kaikki asiat samaan tahtiin. Ja sitten kun mennään kisahalliin, niin aina korvissa on pitänyt soida Taikakuun Piikkilankaa. Se on ollut se mun biisi. Todella tällainen vanha iskelmäbiisi. Oliko sulla joku MP3 vai CD? Kasettisoitin? Kasettisoitinta ei sentään ole ollut, mutta kyllähän nämä niinku, ei ole mitään Bluetooth näitä kuulokkeita ollut, että on ihan langalliset, mutta ei mulla varmaan MP3 ollut. Mistä sä oot sitä soittanut? Puhelimesta? Puhelimesta. Aha, mä ajattelin, että sulla on ollut joku tällainen ajattelen mikä keräilyharvinaisuus olisi ollut, kun sellainen Walkman, johon saa CDn sisälle ja niin sä ajattelet, että tätä ei voisi tätä biisiä löytyä YouTubesta, että se on niin kuin, tai tuosta Spotifysta, että se on niin vanha. Kaikki löytyy. Meidän podcast muun muassa löytyy Spotifysta. Hyvä mainos tähän väliin. Muistakaa seurata. Just näin. Ja siis kaikkea niin kuin ennen matsia, kaikki lämmittelyt, miten mä hakkaan mun reisiä, mä läpsyttelen omia poskiaani, montako noita kyykkyhyppyjä mä otan, miten mä venyttelen mun takareidet, pyörittelen nilkat. Tosi tärkeitä. Ja mietin, jos ne rutiinit sitten jossain vaiheessa olisi, tai rituaalit, että jos ne jossain vaiheessa olisikin mennyt vähän perseelle, niin sitten siinä olisi taas joutunut miettimään, että mitäs nyt. Mutta kyllähän niin monesti kävi ja ihan sama, että mitä loppujen lopuksi teki, niin ei niillä liiemmin ollut väliä. Mutta pystyykö se suhtautumaan niihin sillä lailla? Että en mä silloin pystynyt, en todellakaan. Että sä nyt heitit niin rennoksi, että no ihan sama se oli, mutta sitten sä oot kuitenkin ollut piirun tarkka. Yritin tässä nyt vähän taas. Vai onko sulla nykyään vielä sellaisia? No ei mulla nyt enää tänä päivänä, en ole mitenkään mennyt synnyttämään, että nyt läpsin poskiani ja reisiäni ja miten venyttelen joka paikan. Että siitä ollaan aika kaukana, mutta joo, urheilun aikana on ollut tosi paljon tällaisia niin kuin ja sitten mä kannoin tosi kauan rippiristiä kaulassa. Joo. Että sitäkin pitää. Aika amuletti. Niin ja sitäkin sehän monella. Tietyllä tavalla kosketella ja käännellä ennen otteluita ja siellä kisapaikalla mun piti antaa se aina mun valmentajan taskuun, joka on mun kulmalla.
Niin kuin tällaisia tosi paljon pieniä. Toitahan on älytön määrä. Mm. Ja kyllä mulla on ollut, niin kuin, nyt kun muistan, niin on ollut jotain tollaisia, että mielellään niin kuin ihan samat varusteet. Että on täsmälleen, no pelisukat nyt olikin aina varmaan, mutta on tyyliin niin kuin niistä lämpöhousuista asti, että ne oli ne tietyt yhdet, mitkä oli peliä varten, koska ne oli parhaat. Treeneissä sitten käytettiin muita ja nyt kun rupeaa kaivaa, niin onhan noita löytyy. Nyt kun mentiin tuonne alusvaatepuolelle, niin siis Onnen pikkarit. on, ja tiedätkö, kun sitten jossain vaiheessa kisat muuttui 2-päiväiseksi mun ura-aikana. Mieti, kun ne muuttuu 2-päiväiseksi ne kisat, niin no eihän mä nyt niitä alushousuja on voinut vaihtaa. Painit ensin 3 matsia yhtenä päivänä ja sitten pari seuraavana päivänä, niin voi Jeesus. Mieti minkälaiset hajut ja soijat sielläkin on ollut, että eikä niitä voinut kääntääkään. Ei niitä nyt voinut kääntääkään. Ne piti olla justiin siinä samassa asennossa, missä ne oli ollut edellisenä päivänäkin. Ja no joo, ehkä voitaisiin siirtyä seuraavaan kysymykseen. Täältä ensimmäinen kysymys. Ja nyt ollaan jo. Ensimmäinen kysymys ja nyt ollaan jo vyötärön alapuolella. Se ei ollut 7 days 7 boxers peralla. Ei todellakaan. Siinä oli 2 days, one underwear. Just näin. Ihan loistavaa. Pistetäänkö urheilussa? Mulla on täällä ihan hyvä. No, anna tulla. Kumpi voittaisi toisen lajissa vuoden treenin jälkeen? Eli voittaisinko mä sut painissa tai voittaisitko sä mut futiksessa? No vähän vaikea verrata, että voittaisinko mä sut futiksessa. Painihan me voitaisiin niinku ottaa, mutta et sä kyllä mulle siinä pärjäisi, koska mä tiedän, että vaikka säkin oot pohjalainen mies, niin sulla ei hirveästi sitä painitausta ja painitaitoja taida löytyä. Ei ole. Niin. Mutta mä oon ihan hyvä potkimaan palloa. Mä oon ihan hyvä niin kuin sellainen keskinkertainen jalkapalloilija. Jos mä sitä vuoden treenaisin, niin mä olisin kyllä keskivertoa parempi. Niin, ja mä veikkaan, että kyllä sä oot niin fyysisesti paremmassa kunnossa. No nyt raskaus tietysti vaikuttaa, mutta mä oon toi vanha aikuisurheilija. Eikö se vaikuttaa? Kyllä mä huomaan. Se on ihan fakta. Että kun 40 lähestyy, niin häviää niin kuin sellainen räjähtävyys ja sitten loukkaantumisherkkyys kasvaa niin kuin tollasissa. Jos puhutaan vaikka futiksesta tai painista, niin hyvin todennäköistä on se, että joku paikka niin kuin paukahtaa mulle siinä saman tien heti ihan alkuminuuteille. Mutta mietipä, kun painissa järjestetään noita veteraanien MM-kisoja. Esimerkiksi veteraani saat, kun sä täytät 35, ne pääset sinne. Sitten siellä on sellaisia niin kuin yli 70-kymppisiä painimassa ja vääntämässä. Ja mä oon kerran ollut katsomassa veteraanien MM-kisoja tuolla Kreikassa. Kyllä siellä kuule ambulanssi aika monta, ei saisi nauraa, mutta että siellä aika monta miestä sitten haki. Ja on siellä niin kuin oikeasti ollut aika surullisiakin tapauksia, niin. Että ehkä jossain vaiheessa pitäisi osata lopettaa. Avatko myös tätä ideaa, että lähdempää Kreikkaa katsomaan aikuisurheilupainikisoja? Onko sulla ollut muuten sinne reissua vai ajatteliko, että no nyt olisi kiva ajanvietentä, että tuolla on tällaiset kovat skabat ja jengiä lähtee lasarettiin siitä vasemmalta ja oikealta. Veteraania MM-kisoja vähän vanhempia painijoita sinne katsomaan. Ei, koska siinä oli se ajatus ihan täysin ajattelin omaa hyvääni, omaa parastani. Mun puoliso lähti lähti valmentamaan yhtä miestä sinne, eli istumaan kulmalle ja olemaan hänelle vähän sparraan ja sellainen niin kuin ylipäätään siinä mukana. Sitten mä ajattelin, missä ne kisat on, kun ne on ollut jossakin Georgiassa ja tällaisessa. Sitten mä kysyin, sitten se sanoi, että Kreikassa. Mä ajattelin, Kreikassa, tarvisikohan sinne vielä yhtä tällaista apuria, että mä voin tulla vähän ottaa kuvia sun muuta sellaista. Ja sittenhän me voitaisiin jäädä vaikka siihen Kreikkaan muutaman päivän sitten sellaiselle lomareissullekin. Niin siinä yhdistettiin niin kuin työ- ja huvimatka. Se oli ihan oikeasti kiva reissu, mutta sielläkään ei mutta tuohon kysymykseenkin vielä palatakseni, niin yhteisissä lajissa meillä on menestystä. Salibändissä on nostettu pyttyä, että me oltiin silloin samassa ketjussa ja tutkapari. Voi vitsi, siitäkin on monta. Avaa vähän tätä niin kuulijoille, kun ei. Seinäjoen yrittäjien joukkueessa pelattiin firmasarjaa. Mä sut yllytin mukaan. Niin yllytit, joo. Lähdekö pelaamaan? Lähde pelaamaan. Mutta puuttu pelaajia.
Se oli hauskaa. Mutta se oli justiin mukavaa ja sellaista, että ei me reenattu, vaan me pelattiin. Pelkät pelit. Pelkät pelit, ei siinä tarvinnut. Mutta kyllä molemmista näki se kilpailu vietiin silloin. Joo, vitsi niitä kulmavääntöjä siellä vähän toisten kanssa. Joo, ja sitten mä muistan ainakin sun sättimiset, kun joku maalipaikka ja jos ei mennyt, niin kyllä tuli ärräpäitä. Muutama sana taisi tulla. Mutta kumpi voittaisi? Sä päätit, että sä voitat sekä painissa että futiksessa vuoden jälkeen. Sekin on meidän lopputulos tähän kysymykseen. No, voit sä väittää vasta, jos sulla on joku toinen mielipide. Mä haluan kysyä vielä tuosta painista, että onko sä paininut tällaista ns. Niin kuin tavista vastaan, kellä ei ole mitään painitaustaa, niin kuin minä. Niin näkeekö sen heti? Että tiedätkö, jos tuolla tulee kadulla vastaan, niin se on sillä lailla, että okei, 90%, niin vaikka olisi mikä koko ero, niin laitat nippuun. Mä oon paininut Jaakko Saariluoma vastaan. Ja hän oli sellainen aika 100-kiloinen könsikäs ja ei siinä kuule kauaa mennyt, niin kyllä se oli nippuun laitettu ja ei hänellä sitten jäänyt jossiteltavaa sen jälkeen. Että ei siinä hirveästi ole, vaikka pieni kokoero siinä meillä silloin saattoikin olla, niin kyllä paini on kuitenkin sellainen taito- ja tekniikkalaji, niin ei ole väliä, että minkä kokoinen, mutta sieltä. Et silti lähtisi lentoon. Mulla on vaan täysin epäreilu kokemus niin kuin omalta kantilta. Hietaniemen Ramia vastaan. Niin sanotusti alemmasta painoluokasta lähdin haastamaan. Se oli ehkä sekunnin, kun lähti jalat maasta irti ja sitten oli vaan matkustajana. Onneksi käsittely oli ehkä siihen tilanteeseen ja oikein mitotettua ja suht kevyttä, että ei se muuta kuin näytti, että nyt on Seppälän poika maata kiertävällä radalla, jos niikseen. En lähde väittää, eikä lähdetä nyt kokeilemaan, mutta melkein tekisi mieli haastaa. Katsotaan sitten syksyllä, kun mä alan olemaan vähän sellaisessa urheilukondiksessa. Mä ehkä tiedän tähän sun vastauksen, mutta kysyn siltä, montako lasta haluat? Onko teidän lapsiluku täynnä? 2 on tosi hyvä. 2 on tosi hyvä. Mites sulle? Tai teillä? No nyt siinä on niinku 1 ja 1 tulossa, 2, niin no niin kuin mä sanoin tämän esikoisen syntymässä, että ei sitten enää ikinä uudestaan, mutta tässä nyt ollaan taas menolla kohti virolaista synnytyssalia, niin ainakin tämän jälkeen mietitään pitkän kaavan kautta ja tulee kyllä pitempi paussi, mutta en mitenkään pystyisi lupaamaan, että se oli niin kuin tässä. Ja eihän sitä koskaan tiedä, että mitä tapahtuu ja voiko enää saada lapsia sillä lailla, mutta että ei olla kyllä kauemmas mietitty, että uskon, että näissä 2 on jo ihan aika paljon tekemistä. Ihanaa, että tulee toinenkin jälkeläinen tänne. Ja oikeastaan mä voisin tähän jatkaa kysymystä, että tuleeko teidän lapsista painijoita? Kysyn siis itseltäni kysymyksen. Niin, koska meillä molemmat on sekä isä ja äiti, ollaan painittu ja ollaan tietysti tänä päivänäkin painin kanssa tekemisessä, mutta mä painia ajattelen sillai, en mä ajattele, että nyt pitäisi meidän lapsista tulla huippu-urheilijoita, mutta paini kun sellainen nallepaini, jos sä saat siellä kehohallintaa, akrobatiaa, pääset niin kuin fyysisesti toiseen lapseen koskemaan, opetellaan sääntöjä, opetellaan kunnioittamista, aina ennen paini niin kuin matsejakin kätellään toista ja jälkeen kätellään ja sellaista tietyllä tapaa toisen arvostusta ja justiin ne kaikki koordinaatio tällaiset, niin kyllä mä vahvasti ajattelen sitä, että jossain vaiheessa viedään painisalille painitreeneihin, tykkää siitä tai sitten ei, jos ei tykkää, niin mietitään jotain ehkä muita lajeja ja harrastuksia, mutta mä ajattelen niin, että kyllä lapsella on hyvä olla jotain liikunnallisia harrastuksia, mutta hyvä se tässä vaiheessa, en mä tiedä minkälainen kauhuäiti musta tulee, että nyt mennään sitten painisalille ja painitaan ja väännetään, kun äiti ja isäkin on niin tehnyt, niin nyt sitten mennään jalanjäljissä, mutta en mä haluaisi ainakaan pakottamalla pakottaa, mutta että siihen kyllä ehkä jopa painostan sellaiseen liikunnalliseen kasvatukseen ja liikunnalliseen tekemiseen. Mä en nyt kysy jo tähän samaan kysymykseen liittyen, että jos teidän lapsista ei painia harrasteta. Mutta mä menisin just sanoa, että niin. Tuossahan on, niinku, vaikka se oli nyt selkeästi sulle osoitettu kysymys, niin jos
näitä palloteltaan, niin multahan olisi voitu kysyä, että tuleeko jalkapalloilijoita. Niin, just näin. Ja nuorempi harrastaa jalkapalloa. Joo. Ja nyt on mielenkiintoinen tilanne siinä mielessä, että mä aloitin keväällä myös sen joukkueen valmennustiimissä. Aha. Et muutama vuosi, olikohan 2 vuotta, niin ainakin. Mä en edes muista, kauanko mä olin niin kuin sivussa kokonaan katsojana. Ja mua on kysytty myös ennen, kun meille syntyi lapsia, niin mukaan juniorivalmennushommiin, mikä on ollut hieno kohteliaisuus ja ajatus sillä, että voisi tuoda omaa osaamista ja jalkapallon pariin, niin mä oon kieltäytynyt. Ja just siitä syystä, että pitänyt sellaisen pienen portin siellä, että jos omat lapset innostuu, niin sitten mä tiedän, että jossain vaiheessa todennäköisesti ei joko A, riitä porukkaa, joka ei innokkaita valmentaa, tai B, ei itse malta pysyä pois. No, miksi me ollaan tässä nyt sitten koko ajan kaikki nämä viikot puhuttu, että Viili Arttu juontaja, sitä juontaja, tätä stadiondirehtori, Petra valmentaja. Nyt meillä on täällä Arttu valmentaja. Arttu valmentaja. Niin, valmentaja Arttu tittelillä. Niin, mutta mitä sä oot tykännyt sitä valmentaa? Se on hauska homma. Ja sehän on ihan erilaista. Ihan erilaista tuollaista junnujoukkuetta valmentaa. Että se on hieno nähdä, että siinä ollaan menty eteenpäin valmennuksessa siitä, mitä itse on vaikka junnuna treenannut. Että mä muistan, että mä olisi paljon muuta kuin pelattu. Silloin heitettiin pallo kentälle ja se pelin taso on kehittynyt hirveästi samalla, kun olosuhteet on kehittynyt älyttömästi. Upeita niin kuin mahdollisuuksia, tällaiset hallit treenata talvisin ja eihän puhettakaan, että mä oon itse potkinut hangessa. Jollain niin kuin valovuosi edellä siitä, mitä on itse saanut. Ja sitten sen tajuaa niin kuin aika äkkiä, että ei sitä oikeasti sitä pelaajaurasta ei ole niin kuin hirveästi se on aivan erilaista, niin. Kyllä. Että on siitä totta kai hyötyä. Kyllä mä huomaan ne jutut, jos vaikka mietitään jotain ihan yksinkertaista haltuottoa, sisäsyrjäsyöttöä, laukausta, niin on sellaisia tipsejä ja ehkä pystyy sitten tietyn kilpailun kautta löytämään sellaista innostusta niille. Ja näkee niin kuin sillä, että okei, nämä tykkää tästä, kun mäkin olen tykännyt tehdä näitä juttuja, on sellainen kokemus. Mutta just siihen, jos pelin aikana vaikka pitää antaa jotain ohjeita, niin huomaa, että ei siinä valmentajalla ei ole hirveästi enää eväitä. Että kyllä se pelin aikana pitäisi olla niin kuin opittu ne hommat, mitkä on sitten jo siellä selkäytimessä niillä pelaajilla. Että se on pientä ohjeistusta ja käytännössä aina aika usein täysin turhaa. Mutta sä oot niinku tosi tärkeässä roolissa siinä justiin tuossa ikähaarukassa innostamassa niitä siihen niinku lajin pariin, että koska myös huonokin valmentaja voi ihan tappaa sen niiden innostukseen. Että se on niinku, no sellainen innostaja ja kannustaja, se on tosi tärkeää pitää se niinku siellä valmentajan roolissa tosi tärkeässä. Ja vaikka Henrik Detman viittasikin varmasti ammattiurheilijoiden valmentamiseen, niin hän sanoi hyvin, että valmentaja ei voi valmentaa joukkuetta, se voi vaan valmentaa ihmisiä. Niin sama se on noissa lapsissa, että tosi hieno niin kuin nähdä, että jollekin pystyy antaa johonkin oivalluksia tai innostusta tai kannustusta. Ja toivon tietysti, että sitä pystyisi antaa sille koko porukalle. Kyllä. Niin. Siirrytäänkö eteenpäin? Otanko mä seuraava? Ota sä seuraava. Ai nyt vaatii luovuutta. Aha. Tämä on itse asiassa, sustahan on tullut kirja. Niin kuin sitähän sanotaan, että jos elämä on leffa, niin mikä olisi sen nimi? Nuorisohan sanoo aina nykyään, että tämä oli ihan leffa, bro. Nyt olisi Petra Ollin leffa. Niin. Tässä on nyt se ongelma vaan, että kun mä en katso mitään elokuvia, mä en oikein tiedä mitään elokuvia, että mikä voisi olla elokuva minusta. Tämä on aika vaikea. Vaatii luovuutta. Vaatii luovuutta, kun ei oikein tiedä edes mitään. Mutta sun pitääkin keksiä se kokonaan. Ai mun pitää itsestäni keksiä. Joo, jos elämästä tehtäisiin elokuva, mikä olisi nimi? Painija. Petra Olli, painija. Tiedätkö, mikä se olisi oikeasti sulle? No. Sullahan on se hahmo, se Polli. Niin. Jos se olisi joku Pollin maailman matka tai joku vastaava. Pollin seikkailut. Vaikea kysymys. En minä tiedä. Kai se olisi sitten joku. Musta on tehty dokumentti. Petra Olli, kun liekki sammuu. Niin. Polli, nousu ja tuho. Tämä oli ihan liian helppo sulle. Susta on tehty kirjaa ja susta on tehty dokumenttia. Niin. Vitsi, mä oon vaan keksinyt niinku itse. Ehkä mulla olisi sitten se sama, mitä ottaa noita naftaliinista niinku pöyröt kirjan nimiä.
niin sitten se olisi varmaan Arttu Seppälä, oikeassa olemisen opas. Nöyrä Pohjala. Eikä meillä on pöydät oikeassa olemisen opas tai oikeassa olemisen pidempi oppimäärä. Ehkä mä otan sieltä sitten. Nöyrää pohjalaisuutta. Mä voin ottaa toisen hyvän. Täällä on luova seuraavakin kysymys. Nämä on ollut hyviä. Vitsi, kun mä oon niin luova, niin ne ihmiset. On, mutta tässä on hyvää herkkyyttä ollut ja analyysiä, koska mehän on aika paljon puhuttu siitä, että miten on kuviteltu nuorena, että meistä tulee urheilijoita tai näin päin pois. Niin täällä on kysytty sitten käänteisesti, että mitä ette olisi uskonut niin kuin nuorena nykyisestä elämästänne. Mä en olisi uskonut nuorempana sitä, että mä lopetan näin aikaisin urheiluurani 4, 5. Sitä mä en olisi missään nimessä uskonut. Että mä jotenkin näin silloin, silloin kun siitä painista tuli se mun koko elämä, että mähän painin varmasti joskus 30 jälkeen. Että mä en nähnyt sellaista ajatustakaan, että mä voisin jossain vaiheessa sen lopettaa. Siellä sitten olisit Kreikassa vääntämässä 80-vuotiaana. Tiedätkö, se on harmi, kun ei naisille, ne on vaan miehille. Oikeasti? Joo, tässäkin tämä tasa-arvo taas tulee, että missä on naisten veteraanien MM-kilpailut. Mutta sehän pitää korjata se. No, on sulla vaikutusvaltaa sinne painipiireihin ja kontaktit ja verkostot. Niin. Sehän olisikin vielä, kun tässä lähettäisiin. Ja sähän äsken uhosit, että sä laitat kaikki nippuun. Niin. Mä sanoin, että mä laitan sinut nippuun. Ja mulla on vielä sinne veteraanisarjoihinkin vielä muutama vuosi. Mutta joo, sitä mä en olisi uskonut ja enkä mä en mä kuvitellut elämän kuitenkaan ihan näin menevän, että nyt sitten on perhettä. En mä ikinä ollut sellainen, että minä välttämättä haluan äidiksi ja minulle tulee lapsia ja minä näen sen, niin kuin, että minulla on suuri perhe ja huolehdin lapsista. Mutta näetkö, miten tämä elämä voi mennä ihan toiseen suuntaan ja oikeat asiat tulee sitten, kun se oikea hetki tulee. Yksi, mikä sulle on tullut niin arkea ja minkä sä unohdat tässä, mitä mä veikkaan, että sä et olisi kyllä nuorena arvonnut, että sä asut Tallinnassa. No Sähän siitä podijaksossakin puhuttiin parisuhteessa, niin avasit, että ei ollut niin kuin ensimmäinen optio. No ei missään, mä sanoin aina, että mä en sitten mitään niin kuin ulkomaalaista miestä ota. Niin kato, niin melkein kaikki, mihin mä sanon, että ei koskaan, niin kaikki tapahtuu just ei. Pitää varmaan lopettaa se. Tiedätkö mitä? No. Mä otan seuraavan kysymyksen. Okei. Ei mitään luovaa, kiitos. Ei luovaa, mutta yksi kysymys, minkä mä oon sulta kysynyt joskus jo ennen kuin on edes ollut ajatusta, että voitaisiin tehdä yhdessä podcasti. Ja se on varmaan sellainen kysymys, mitä sulta on kysytty ihan törkeän paljon. Nyt mä pelottaa. Ja sitten sä oot sanonut siihen ei. Ja se on ollut hyvin jyrkkä ei, erittäin jyrkkä ei. Milloin Petra Olli tekee vapaa-otteludebyytin? Mäkin olen laittanut sulle UFC-kysymysmerkki-kommenttia joskus johonkin ja se on ollut joku, kohta tulee uusi suuri uutinen. Varmaan oot kertonut, että on lapsi tulossa, niin Seppälä Arttu on laittanut UFC-kysymysmerkki. Mutta sä oot kuullut tätä varmaan aika usein ja aina oot sanonut ei. Onko tää nyt se hetki, kun sä paljastat, että sä hyppäät häkkiin? Siitähän on tullut tänä päivänä tuosta vapaa-ottelusta ja MMAsta ja mitä näitä nyt kaikkea on, niin Ice Cagein ja kaiken myötä niin sellainen trendi ja valehtelisin, jos väittäisin, että eikö oltaisi niin kuin kysytty jo. Mä vähän niin kuin pelkään, että ei mulle löydy tästä maasta niin kuin tarpeeksi kovaa vastustajaa. Oho. Mites raha? Onko puhuttu summista? Onko tullut ihan niin kuin... Ei ole löyty kättä vielä taskuun tai paperia naama eteen. Ei ole heitetty mitään ideaakaan, että tuossa olisi sulle. Vähän kosiskeltu sinne päin, että olisiko mitään mahkuja ja ajatuksia ja ideoita, mutta tässä nyt on ollut vähän muunlaisia projekteja tässä parin vuoden aikana, niin se on ollut sellainen, olisiko se sitten kuitenkin vielä, että Petra one more time, kerran vielä niin kuin ne rikot päälle ja eikö ei sillä tarvitse mitään rikoita, siellä on jotkut ihan shortsit ja
teepaita. Niin, Ja, mutta joo. Mut siinä taas puhutaan, vaikka puhutaan kamppailuurheilusta, niin erilaisesta lajista, että sinne ei mihinkään häkkiin voisi tästä niin kuin parin viikon valmistautumisajalla hypätä ollenkaan. Että kyllä siihen tarvitsisi kuukausia ja kuukausien työtä ja valmistautumista. Mutta ootappa, kun mä menen kotiin ja meillä on tuolla 2 pientä lasta ja sanon, että mulla on nyt muutaman viikon jenkkileiri. Mä lähden valmistautumaan mun vapaaotteludebyyttiin, niin kyllä me saataisiin varmaan aikamoinen keskustelu aikaan siellä kotona. Toisaalta puoliso on kyllä sellainen, että ei se ole ikinä mua kieltänytkään mitään tekemästä, jos mulla on ollut joku idea ja ajatus, mitä mä haluan tehdä. Mä sanon tässä vaiheessa, että toimittajat huomio. Petra Olli pitää oven auki. Pitäisiköhän tämä niin vetästä tästä pois. Nyt tulee vielä hirveä polemiikkia tästä, että nyt ollaan sitten valmistautumassa. Sä äsken vietit oven auki. Mutta olisiko se sitten niin, että se ei ole mikään tällainen hupi-ilta, vaan se pitäisi olla sitten UFC. Kun sä aika itse varmasti sanoit äsken, että löytyykään vastusta. En, mutta niin kuin, eihän sinne niin kuin niihin suurimpiin areenoihin noin vaan mennä. Että kyllä se niin kuin pitäisi lähteä täältä aika matalalla kynnyksellä, jos haluaisi niin kuin ihan sinne. Mutta mä voin sanoa, että sille voin kyllä sanoa ei, niin kuin, että mä lähden jonnekin Suomen rajojen ulkopuolelle ottamaan jotain matsia. Niin, no ei se Tallinnakaan kyllä kaukana, onhan sekin Suomen rajojen ulkopuolella. Taas sanoit ei. Taas vähän rahoitettiin ovea. Ja sä just sanoit, että näihin mä oon sanonut, mihin mä oon sanonut ei aina, niin on tullut kyllä. Niin. Mutta tiedätkö mikä on hauska? Koska nyt on nämä vapaaotteluhommat trendaa, niin tosta tuli aasinsilta mieleen jo tästä aikuisurheilusta, niin mun äidin äiti, hän on aikuisurheilun maailmanmestari ja Euroopan mestari. Ja lajit on ollut moukarin heitto, painonheitto ja 100 metriä. Oho, ja mä oon ollut managerina ja soitellut firmoja, että nyt pitäisi saada mummu Turkkiin EM-kisoihin juokseen 100 metriä ja heittää moukaria, että irtoisiko 500. Sitten mä hommasin sille lentoliput ja maksut ja muut. Niin tässä on hauska homma se, että mun mummun lempinimi on Immu. Niin nyt kun tulee koko ajan Immu-uutisia, niin ne on hyvin hämmentäviä, kun Immu haastaa. Immu sitä ja tätä ja Immu vastaa se ja tämä. Niin mä oon vähän hämmentynyt aina, että mihinkä se nyt taas se mummo on lähdössä, kun mä oon sen kerran pökännyt Izmirin koneeseen, niin onko se nyt taas sitten innostunut jostain? Kai sä oot tehnyt hänelle sitten jonkun leikekirjan, missä on vaan nämä Immu-otsikot leikattuna ja sitten niitä laitettu sitten jotkut mummuskuvat sinne. Mutta taas tässä tuli taas jälleen uusi titteli, manageri. Kyllä. Ollaan, eihän sormet ja varpaatkaan enää riitä näihin titteleihin, valmentajan manageri. Mutta joo. Siitä mä oon tosi ylpeä myös. Vapaaottelun debyytti, että no kyllähän me sanotaan näin, että kyllähän tuotteelle aina hinta löytyy. Mutta siihen pitää laittaa optio. Ja direktööri pitää olla kehässä sitten kuuluttajana. Aivan, joo. Eikö niin? Just näin. Tai sitten mä tuun ainakin siihen taustakryyhyn. Kyllä. Kantaan sitä painin maailmanmestaruusvyötä siellä takana. Pari mulla on mikä on sisääntulobiisi? Taikakuu piikkilanka. Ja sitten on sellaiset piikkilanka-asut ja kaikki niin kuin olisi Voi jestas. Älkää toimittajat vaivautuko. Kyllä. Niin kuin liikaa spekuloimaan. Täällä on manageri jo valmiina. Manageri ja kaikki löytyy taustalta, mutta joo, mä mietin vaan sitä, että kuitenkin kyllähän minunkin kamppailuosaaminen jollakin tasolla on, että ei tässä nyt ihan mihinkään kylänkisoihin olla lähdössä, mutta joo, tässä on vähän erilaisia projekteja nyt lähiaikoina tiedossa. Kysymys, mihin viihdeohjelmaan haluaisitte lähteä? No, mä oon ollut BB-talossa, Big Brotherissa siis, mestareitten mestaria, en tiedä mitä unohdin, mutta siinäpä se pitkä lista olikin. Niin. No joo, tietysti. Oliko se kysymys tosi TVC:n liittyen vai? Niin, viihdeohjelma. Olihan sekin viihdettä se teidän urheilupuoleen, Yle. Niin, no Ylellä tehtiin joo, Mäkäräisen Kaisan kanssa ja sitten Kalle ja Palanderin ja Ahosen Jannen kanssa tehtiin sellaista
urheilu, mikä se meidän oli, nimi oli Jatkoerä ja vähän kisailtiin toisia vastaan. Joo, toisaalta joo. Sekin viihdettä. Se oli kyllä ihan viihdettä kanssa. Ja sitten sä oot ollut varmaan ainakin, onko se ollut 6:30 ja onko kirjailija Mikko Kekäläinen ottanut sut haastatteluun sinne? No joo, mutta ei se ole mikään Onhan se viihde. Ei, mutta se niinku sellainen, että sä käyt kerran jossakin televisiohaastattelussa. No joo, mutta tai niinku, se on sulle kato arkipäivää. No ei. Tällainen. Se on ihan mutta tavallista. niinku tällaisia, viihdeohjelman kysymys, mutta että ehkä enemmänkin varmaan ajatellaan tässä niinku realitya. Niin, just tää reality. Niin, mulla, sä oot ollut diilissä. Niin, ja nyt sitten suuri seikkailu. Ei, mulla ei ole niinku sellaista selkeetä. Ja mun mielestä on tullut niinku makeita uusia. Niin siksi mä en haluaisi sanoa, että tiettyjä on mulla itse asiassa yksi, mihin mä haluaisin tosi paljon. No niin. Mutta sitä ennen mä jatkan mun lausetta, että kyllä mä tykkäsin siitä boksista. Okay. Se on mun mielestä hauska. Siinä oli sellaista fressiä uutta kulmaa ja tollaisia uusia ohjelmia nyt on tietysti. Ja tykkään katsoa petollisia ja näin päin pois, mutta kyllä TTK olisi kova. Siis mä meinasin sanoa, että sä olisit Tanssii tähtien kanssa, että sä olisit kova sinne. Totta kai. Siis mä meinasin sanoa, että se olisi sulle. Mä ajattelin, että sä haluat johonkin selviytyjään tai tällaisia, mutta TTK. Sehän on mahtava. Ja mulla oli nyt tietysti useampi tuttu vielä sattumalta viime kaudella. Siellä oli vanha pelikaveri Paulus Arajuuri, hän meni pitkälle. Ja no niin. sitten on ollut diilissä finaalissa, oli auttamassa Sara Siipola. Hän oli sitten myös siellä TTK:ssa ja Kristiina Mäkeläkin on ollut haastattelussa mulla ja ollaan tavattu. Niin oli niinku kiva, kun on sellainen ainakin morotuttu ja sitten on niinku ihan tollainen pitkän ajan takaa. No niin, kaikki tuotantoyhtiöt ja tuottajat, ottakaapa yhteyttä. Arttu Seppälä alkaa tanssijalka vipattamaan jo. Mikä se on se vakiotanssiasento? Ja kuitenkin sitten tanssi on meidän perheessä ollut lähellä harrastuksena. Ja mun mielestä se on hieno. Tanssi on älyttömän hieno katsoa. Ja sitten on hieno kokeilla, että mihin sitä pystyy. Ja siinähän on show, viihde. Mua on pyydetty sinne. Oikeesti? On. Etkä mennyt? Voi. Silloisen managerin Harri Halmeen kautta tuli kyselyä, että kiinnostaisiko, niin mä en osaa tanssia. Mulla ei ole mitään rytmitä. Mä olisin, tiedätkö, sellainen rautakanki siellä ja mä sanoin, että en todellakaan, en missään. Siihen mä sanon ei. Hieno ohjelma, arvostan ihmisiä, jotka osaa tanssia ja niin kuin justiin kehittyy siinä koko sen niin kuin kauden aikana ja ne niin kuin ammattiopettajat ja kaikki, että kuinka ja niin kuin se koko tuotanto siellä, että miten upeasti se on tehty, mutta minua ette sinne saa. Ottakaa Arttu, ottakaa hänet heti. Minua siellä ei tulla näkemään. Mutta sitten taas niin kuin kun on pyydetty paljon niin kuin näihin selviytyihin ja nyt justiin. Kuinka monesta sä oot kieltäytynyt? Ei tarvitse sanoa nimiä. Saat sanoa, totta kai makea tässä on. Varmasti suurimmasta osasta on kieltäytynyt. Ja monesti on nyt kysytty, ehkä oliko joku kuukausi takaperin, ehkä kysyttiin, no reipas kuukausi, niin kuin erikoisjoukkoihin taas jälleen uudestaan. Niin, ja kysyttiin viimeksikin justiin, kun mä olin raskana. Mä sanoin, että nyt joutuu vähän, että ei mene ihan, että mulla on toinen projekti päällekkäin, että ei onnistu. Mutta että ei motivaatiomonttu ei ole nyt se juttu. Tässä elämäntilanteessa. Ei motivoi tällä hetkellä. Mutta mitä mä itse seuraan, tai mitä joka tuotantokausi oikeastaan viimeiset, no milloin, en muista montako niitäkin on tullut, mutta petolliset on sellainen, niin kuin, mitä mä oon tykännyt seurata. Sama. Tosi mielenkiintoinen, mutta mä en tiedä sitten niin kuin, se on makea. Mä en tiedä, niin kun just katsojana sä ajattelet, että no eikö ne on ymmärrä, että tuo ja tuo ja tuo on niin kuin niitä petollisia. Mä veikkaan, että se on ihan sairaan vaikea. Niin, ja sitten kun sinne kuplautuu ja kuinka rupeaa oman pään sisällä siellä miettimään, luomaan kaikkia skenaarioita, niin joo. Mutta en ole nyt mihinkään Tosi TV-viihdeohjelmiin menossa. Aina saa totta kai kysyä, mutta että ei ole mikään hinkukaan oikein. Ja musta olisi tietysti siistiä, jos löytyisi sellainen formaatti, mitä pääsee sitten juontamaan. Sehän olisi upeata. Niin totta. Sehän olisi hienoa. Ja sitten kun niin kuin sanoin, niin ne vois, ei mulla ole mitään sellaista, mitä en menisi. Ja musta olisi makea ihan vaikka laidasta laitaan, tiedäkö. Se voisi olla tyyli
mikähän nyt voisi olla kauimpana, joku Bachelor ihmissuhde peli versus sitten tietysti varmaan omaa aluetta on sitten joku tällainen kisailu game show henkinen, jossa voisi sitten hakea sellaista tunnelmaa ja jännitystä ja näin päin pois, niin ne olisi upeita niin kuin molemmat, koska ainakin huomaa, että tässä on tykännyt siitä, että ollaan päästy niin kuin syvälle tunteisiin, mutta sitten urheilupuolella silloin stadion direktöörinä, sehän oli sitä niin kuin kilpailua ja adrenaliinia, actionia ja sellaista niin kuin liekitystä, niin molemmista nautin. Tämä taas tulee meikäläiselle, että miltä elämä Virossa vs. Suomessa tuntuu. Ja mun mielestä se on suht samanlaista. Että asumme sitten Seinäjoella, asumme sitten Tallinnassa, piirit on aika pienet ja erilainen kieli, mutta siihenkin on alkanut sopeutumaan ja hintataso. Ihmiset ajattelee, että siellä on niin paljon halvempaa elää. Ei todellakaan ole. Ruokakaupoissa on jopa kalliimpaa. Ainoa, mitä saat halvalla, on Virosta, on alkoholi ja viina. Kaikki muut on ihan Suomen tasalla. Mutta että jos sen siihen nyt ihan mitenkään syvemmin kuitenkaan mene tähän kysymykseen, sitäkin voi melkein tehdä näistä elämisestä ja olemisesta Tallinnassa, Virossa oman jaksonsa. Niin, ja mehän saadaan tästä kuule toinen Q&A, jos täältä jää vielä kysymyksiä. Maalla kääntyy tähän Q&A:n puoleen. Tämähän on ollut hauskaa. Joo, otetaanpas täältä nyt yksi viimeinen kysymys. Onko sulla mitään hyvää heittää siellä? Kumpi voittaisi väittelyn aiheesta, josta ei tiedä yhtään mitään? Mä voittaisin. Siis mä meinasin sanoa, että kyllä sä voittaisit. Mulla on tähän meriitti. Aha. Lukiossa filosofiakurssia. Siellä oli väittely niin, että annettiin aihe ja sitten oli niin, että toinen oli vastaan ja toinen puolesta. Niin. Ja sun omalla mielipiteellä ei ollut mitään väliä, vaan sä vaan menit niin kuin esiintyyn ja esittämään argumentteja sen toisen asian puolesta. Niin mä voitin sen koko ryhmän kisan. Ja mä muistan, että yksi mikä oli, niin oli sellainen, että mä ensin olin kuolemantuomioita vastaan, jonka jälkeen puolessa välissä piti vaihtaa puolet ja mä olin niiden puolesta ja mä kumosin kaikki omat argumentit, joita se toinen yritti käyttää. ja siinä oli muun muassa tällaista ylikansottumista ja muuta, niin mä sanoin, että ne kaikki murhaajathan kannattaa päästä vapaaksi, että sitten me selvitään siitä, että ne harventaa sitten täällä ja tällaisia ihan älyttömiä, mutta löytyi perustelut. Niin mä sanoin, että sille samat skillsit on tallessa. Tää oli hauskaa. Tämä oli hauskaa. Siis näitä kysymyksiä nyt oli laidasta laitaa. Ei nyt ruveta vastaamaan, ootteko kissa vai koira ihmisiä ja tällaisia. Ihan kiva, että näihin pääsi vähän syventymään. Ja kiitos myös niistä, ootteko kissa vai koira niin, kiitos kaikista kysymyksistä, joo. Tässä nyt ehkä tällaiset niin kuin herkullisimmat ja kiperimmät. Mitkä pomppas silmään ja näitä jäi niin paljon. Otetaan varmasti otamme jossain vaiheessa myös uuden. En väitä vastaan. jakson. Oikein hyvää syntymäpäivää vielä. Tulevaa sellaista. Kiitos tässä. Vietä kunnon bileet ja tällä kertaa saatte te olla siellä Lahden toisella puolella rauhassa, niin en kutsu itseäni juhlimaan kyllä. Joo, taas vuosi tulee lisää ja katsotaan, että minkälaiset juhlat me saadaan aikaan, mutta niin kuin me luvattiin, aina on syytä juhlia ja juhlitaan näitä. Kiitos Arttu, että sä lähdit tähän Q&A:han mukaan. Tämä oli hauska tehdä. Kiitos, kun olitte mukana. Muistakaa auttaa meitä siinä, että annatte palautetta, kirjoitatte kommentteja, seuraatte podia ja lähetätte meille sitten myös viestejä sosiaalisessa mediassa. Palataan seuraavassa jaksossa. Palataan, kuullaan, nähdään. Kiitos. Kiitos.